Päivän ohjelmassa Aasian Mikset golfturnaus Waterside Golf Club, paikan nimi. Hieno. Hieno alue. Jaha, tuolla on meidän kuski. Päästään kyytiin. Nyt on Janne vuoro. Hyvä, Janne. Sinne, hyvä. Se meni hienosti. Se meni hienosti. Paari tuli siihen. No niin, sitten on kioski. 14 äylän kioski. Yksi singha. Singha paikalla. Isosisko sai covidin eilen tartunnan, elikkä kun se on vanhuksia siellä, niin ne ei pääse lähtemään, niin ne ei ole menossa. Okay, me voitaisiin ensi viikollakin tulla. Joo, joo, sitten niin, ihan vaan. Niin, keskiviikko. Keskiviikko lauantai. Okei. Okay. Joo, joo, joo. Elikkä satsataan siihen lauantaihin kattoon voitto tota noin vääntöä. Tänään viestejä siinä. Joo. Mitä sä päivisin teet muuten tässä viikolla? No ihan treenaa vaan. Millä sä liikut? Meillä on kuljetus, bussikuljetus tuolta tänne kentän täältä. Missä sä asut? Me ollaan siinä Terminal 21in lähellä. Mikä? Terminal 21in. Ai siinä? Joo. Siinä. Tuu joku ilta käymään syömässä, niin täällä tarjoaa. Missä se on teillä se? Soi vuokkaalle, eli sieltä okay, Terminalilta on tota, niin,
Mä laitan sulle linkin. Joo, mä voisin niin. Käydä, joo. Saat jotain vähän suomiruokaa, jos tuntuu okay. Sen. Okei. Paradun nimikirjoituksia. Jos jaksaa. Onko kriisi lähtenä? Hienoa, hyvä. Joo, siinä on ainakin hyvä linja. Lähetään katsoa tää. No niin, sit lähetään katsoa tossa, kun naisten kisa, niin iskee tosta vähän lähempää. Tuon par kolme ja 169 metriä.
on, siellä on Tiia Koivisto ja tuolla ykköstilalla. Ei vaan anteeksi, ei ollut, se oli 7. Oli Nuutinen, kun oli tuolla jaetulla ykköstilalla -11. No, täältä tulee porukkaa. Ysin. Ysin paikalla. Aika hyvin. Hyvä Sanna! Joo, myyntitavaraa ja turnauksessa. Sateenvarjoja, aurinkolaseja. Se luki ainakin 18 reikää. Laukkuja. Lippiksi. Joo. Joo.
Waterside Golf Club, hieno paikka. Siam Country Club. Aamulla on kuulemma tuuli. Joo, kova tuuli. Joo, sit on taas tämmönen päivä oltu aamusta 8:00 lähettiin ja nyt kello on 12:30, ollaan tässä hiljaksi lähdös takaisin päin. Hieno keikka. Pitkästä aikaa golfia kattomassa ja vielä tämmönen kilpailu, että oli mahtavat paikat on kyllä ja alue on todella iso. Joo. Tehdään taas lisää videoita jollain aikaa, kun keritään. Nyt tämmönen golfipläjäys sit. Pistäkäähän sit kanava tilaukseen ja pistetään kaikki uutta tulemaan. Kyllä, ajoin.